I'm about to lose my mind. You've been gone for so long. I'm running out of time. I need a doctor. Call me a doctor. I need a doctor to bring me No niin, back terve hyvät katsojat. Juu, moi. Me ollaan tekemässä mitä se oli? Left 4 Dead sekoilupari 2. Juu. Katsotaan miten se sujuu. Hei, katsot meillä on pelaaja mukaan Eetu. Joka ei näy. No, Siinä. kyllähän se on. Eli, siis... Se ei pelaa valitettavasti, kun on nettiä eikä peliä. Tää netti on muutenkin vähän ripullinen. Mä tiedän se linkin, mitä se saa ilmaiseksi tuonne. Näin, mut se pystyy pelaamaan meidän kanssa. Vai niin, joo, no mä puttaan tuolla tästä. Niin, niin sitten joo, eiköhän me tästä lähdetä pelaamaan, että nähdään pelissä sitten. Joo. No niin, here we go. Eli katsojat, Joo. no tää on sitten sekoilupari 2. Joo, en tiedä paljon sitä sekoilua tulee kello 4:30 aamulla siis, aamuyöllä. Joo, servuhymy kerralla. Täh? Servuhymy kerralla. Joo. Toivottavasti me ei nyt peletä Häksimäpillä niinku viimeksi. En tiedä kuka oli kyseessä. Varmaan mun broidi, jos oli sen. Mitä se on sen, kun näitä kampanjaa pelaa? Niin, nimenomaan kun sillä on kampanjas niitä. Sillä on admin mode. Se pystyy tekemään periaatteessa mitä sä haluat. Sehän pystyy häksää kesken peli, jos se kuolee, sä voit tehdä eeppisiä juttuja niin, että mut pelaa alkaa vituttaa. Sitten kaikki muut on sanoo, ei enää tee noita. Tää ei toimi murhaan. Okei. No, tää teki taas sekoilua. Ah, gei. Eli hei, me pelataan pärissiä tällä kertaa. Sulla ei lagaa tai mitä? Mulla on mitä FPS dropannut. Mulla on dropannut tää FPS on saanut paljon tänään. Niin, kyllä miksi? En oo taas vähän aikaa pelannut Left 4 Deadia, et älkää sit tuomitko, koska mä oon huono pelaamaan. No sun johtos tulee mun käden tielle. Juu, moi. Lagaa. Mut joo, siis mä en oo varmaan kuin pitkälle tehdä tästä videosta. Tästä varmaan tulee monta osaa, koska tää ite kampanja kestää ihan pirun pitkä. No varmaan tehdään niin varmaan, että jos se tulee liian pitkä, niin vaan poistetaan se, jos jatketaan sit se ehkä seuraavan kerran. Me nähdään sitten, että joko me vaan hypätään sen 4-6 minuutin välissä. Tai sitten me ei haluta tästä mitään saatuja muita videoita. Mitä Crash Course? Niin. Me yritettiin edittaa sitä, nyt sitä ei ole koskaan. Koska mä vahingossa poistuin sen koko sen edittitiedosta. Se on aika sekavaa, koska sit vähän niinku, kuka perkele tuolla? Joo, siis tää on sillä lailla paskasta, koska Ui, perse. minä ja Emme voidaan pelaa ja Eetu tässä netti on vähän. Selvettiä mä tein, mä haluan ton aseen. Okei, minne mä pääsin? Ai perhana! Tasa 50 HP.
Tää helkkarin speedi. Mä tarvii speediä, hei. Onks kuutisella, että mä en... Haluatko se seifoksi? Parkoutsi. Ei mennä tumpaan kiinni. Niin, jos sit sä menet laukosta häiriö. Hetkinen. Havu. Jolottaja herätti laumin. Ei oo, koska mä en hyvä. Ei, toi on mun. That is mine. Supplement. Hell no. Olisiko täällä mitään parempaa asetta? Tää on samaa. Tää on ruku. Ei joku se ole mitään. Tää ei oo, niin se on nyt tosi selkeä. Siinä. Unu! Oh god. Menet ihan helvetin. Paljon se menee? Mä en muista sus kuinka paljon, mut ainakin joku 90, ja menetin siinä mulla oli joku 60 ja 70. Mitä sä jäit sinne? Mitä mä jäin sinne? Saatana. Perikoita tapposaaks näitä tapposaaks näitä. Totta joo. Yritetäänkö vielä seuraavaa seifossia? Yritetäänkö vielä seuraavaa seifossia? Joo. Mä siikaa kun pikkasit tulla. Mutta hei, pitäis varmaan lataa se mikä se on se mutaatiomodi, niin nää saa sitten nauraa meidän mokailuille, kun me pidetään hauskaa. Ai niin, muuten me voitais tehdä, kun me ollaan noi zombit. Joo. Se on se video, vois tehdä, se voisi olla part 3 tai 4. Itse asiassa tuntuu, että 3 ja 4 tulee olemaan myös tästä, koska tässä on ihan saakelisti näitä baseja. Mä en näin hirveästi FPS-tehtyä yhtäkkiä vaan. Kattokaa edes, mä en varmasti huomannut nyt siikattua, kun mä liikun täällä. Käy vittu tonne noin. Saatana. I'm a noob boy, I will run to the... Oh fuck! Pavaa. Kuoliko sinne kaikki? Tai siis suuri osa? Hyvä, minä kiinni. Siitä tuli. Sanoin. Jalkaa siinä. Oi vittu kun röyhtäyttää. Joita vaan iskustele. Bile! Perhana! Sä veit se mun eestä. No sä veit mun mielestä, että muistutti Crash Course. Minkä? Ei täällä on boomeri jossain. Crash Course, niin mulla oli molemmat, mä vahingossa droppasin ton boomerin otsikkoon, niin että sä veit se mun mielestä. Pyysin se takas, mutta se oli vaan hell no. No joo, mut mä lähden. You had, and I make the president get a facelift. Niggas just afraid, handing me their bracelet. Chilling in the lab, wasted. I'm the type that'll drink Kahlua and gin. Throw up on a mic, your life is ruined. You get socked.